No niin, Ompelijan taivaan Jenni täällä, moikka. Elikkä tehdään teille nyt sitten video siitä, että mitenkä tehdään päällystettäviä nappeja, kun en teidän kanssa nyt liveä pysty tekemään, kun tekniikka on ihmeellistä ja minä en nyt sitä osaa niin kuin tällä hetkellä tehdä, että mitenkä mä saisin teille liven näkymiin. Niille, jotka ei vielä mua tiedä ja tunne, niin olen tosiaan tämmöisen firman perustaja kuin Ompelijan taivas. Mulla on ompelimo ja kangaskauppa. Kangaskauppa tosiaan toimii enemmänkin verkossa, mutta kangaskaupan varasto on ompelimon yhteydessä, niin kyllä tännekin tulla ostoksille saa tulla. Elikkä paikkana on Punkalaidun, tuosta Tampereelta vähän alaspäin. Ja olen täällä kotini nurkissa, mutta paljon mua löytää myöskin syksyn aikana erinäköisistä tapahtumista ja paljon kankaita löytyy erinäköisistä pop-up-tapahtumista tämän syksyn aikana. Verkkokaupan sivuja kannattaa seurata sen suhteen, että sieltä näkyy niin kuin varmaan kaikkein ajantasaisin tieto siitä, että missä liikun, ja samaten kuin Instagrami, Facebookki, niin löytyy sitä tietoa. Instagramissahan on nyt arvonta. Se on osaksi tämän kässämessujen ajan, mutta se on nyt vähän aikaa siellä ollut, niin siellä olisi tarkoitus saada 1000 seuraajaa mulle Instagramiin. Ja sitten kun se 1000 seuraajaa tulee täyteen, niin arvotaan 1 kappale 100 € lahjakortteja ja 1 kappale 50 € lahjakortteja niiden seuraajien kesken. Eli kannattaa ottaa Instagramin Ompelijan taivaan sivu seurantaa. Tietysti kannattaa myöskin seurata Facebookia, jos niin kuin ootte, mutta siellä on vielä vähemmän seuraajia, niin siellä ei ole nyt mitään arvontaa, että tämä on nyt tämmöinen isompi arvonta tällä hetkellä. Ja sitten tietysti YouTube ja TikTok, niin täältä kaikkialta meidät niin kuin löytää. Mutta lähdetään miettimään sitä, että minkälaisia ne päällystettävät napit on. Elikkä mulla on myynnissä eri kokoisia tämmöisiä nappiaihioita. Näitä on metallisia että muovisia. Periaatteessa toimintaperiaate on ihan niin kuin sama siinä mielessä. Täällä on takana on tämmöinen ympyrä, eli minkä kokoisen napin otat, niin tavallaan tämän pohjalta sitten niin se kertoo, että kuinka iso kappale siihen täytyy sitten leikata niin kuin irti kankaasta. Kankaana voi käyttää oikeastaan ihan mitä vaan. Tietysti jos se on kauhean paksu, niin ei välttämättä ole ihan kauhean hyvä. Napeista saa kauniita yksityiskohtia siinä mielessä, että jos on joku semmoinen työ, mihinkä et niin kuin oikein löydä mieleisiä snappeja, niin näillä pystyy esimerkiksi tekemään sitten. Tässä on nyt parikin esimerkkiä. Eli tossakin on tämmöinen ihana kangas ollut, mistä tehtiin asiakkaalle mekko, ja siihen ei löytynyt oikein nappeja. Sitten siihen tehtiin asiakkaan kankaasta. Siinä oli tämmöisiä hauskoja yksityiskohtia. Joku varmaan tunnistaakin, mistä tämä kangas on. Eli tämä on nuppuprintin kankaita. Niin tehtiin. Samaten kuin sitten sieltä voi ottaa joku kukkasen. Taikka sitten ihan niin kuin tässä nyt on mallina tämmöinen. Tämä oli muistaakseni joku viskoosikangas, mikä on sitten. Sitten jos se kangas on kauhean ohut ja käytät esimerkiksi noita metallisia nappeja, niin sitten ainakin suosittelen, että laitatte siihen tukikankaan alle, koska no tässä nyt se ei välttämättä ihan näy tässä kuvassa. No tossa ehkä vähän, että se kiiltää se metalli sieltä läpi. Että jos on ohut kangas, tässä on tosi ohut kangas, mistä tämä on tehty, niin kannattaa sitten laittaa, että tässäkin on laitettu tukikangas, niin sitten se niin kuin näkyy se kuva hyvin. Mutta lähdetään nyt katsomaan sitten
katsomaan sitten, että mitenkäs tämä homma toimii. Elikkä mulla on tässä nyt irrotettuna nämä osat. Tää on nyt metallinappi. Elikkä nämä on kantanappeja kaikki. Ja tämmöiset osat siinä on tuossa paketissa aina siihen yhteen nappiin. Ja tää on varmaankin tästä, ja onkin, eli 22 millinen nappi. Ja tässä se sanoo, että 22 mä oon leikannut tuolta jo irti. Niin, 22 millinen. Tää on nyt vähän isompi. Otetaan tästä vähän pois. Niin että sen voi vaikka sitten tosta vähän niin kuin mitatakin. Eli tähän riittäisi hyvin se 22. Niin otetaan tosta vähän pois, niin saadaan oikein kokonen siitä. Eli mä ihan leikkaan tästä nyt irti. Sitten katsotaan, saisinko mä vähän käännettyä teitä sillä lailla, että te näkisitte täältä, että mitä mä teen. Mä otan täältä nyt kangasta. Otetaan tästä nyt vaikka Elikkä noin. Tuolta. Noin. Ja tähän kannattaa nyt ihan sitten vaikka piirtää. Mulla on ihan kuulakärkikynä, millä mä nyt piirrän tämän ympyrän tähän. Jos oot näpsäkkäsorminen, niin sä voit tämän kyllä ihan vaikka tästä leikatakin, mutta ehkä se on mukavempi, että siihen on piirtänyt. Ja tosiaan sitten leikataan tää ympyrä tästä irti. Noin. Tuolta. Nyt jos sä oot kauhean näpsäkkäsorminen, niin periaatteessa tän pystyy tänne. Pistetään vähän tonne päin. Noin. Niin periaatteessa pystyt sen tänne kyllä vähän niin kuin runttaamaan tonne. Mutta mähän en nyt ole niin näpsäkkäsorminen. Mä olen nakkisorminen, niin mä käytän neulaa ja lankaa. Saa paljon siistimän jäljen. Elikkä ihan tästä reunasta niin pistetään tuommoisella harsintapistolla yltympäriinsä tämä. Niin saadaan se sitten nätisti kiristettyä siitä. Noin. Ja sitten toi nappi laitetaan tonne sisään. Vähän pidetään peukalonlla kiinni ja kuristetaan tosta. Kuristetaan tosta noin, että se menee nätisti. Ja sitten tämä nappi täältä, tai siis tämä pohja, laitetaan tuohon päälle. Ja sitten vaan napsautetaan se kiinni. Noin. Katkaistaan lanka pois. Nyt meillä on nappi. Tosi yksinkertaista. Tässä ei selkeästi näy, että otetaan se takaisin ylöspäin, niin mä näenkin, että mitä mä näytän teille. Elikkä kun tämä nappi on tämän näköinen täältä toiselta puolelta, niin tässä ei ihan selkeästi näy, että kuinka päin tämä kuuluisi mennä. Mutta jos yrität pistää väärinpäin, niin sä et sitä saa napsauttamalla. Se menee ihan kevyesti, siinä ei kauheasti voimaa tarvi, kun se napsahtaa sinne paikoilleen.
Samaten kuin nämä muoviset napit. Muoviset napit, niin tuossa on avattu pakkaus, niin katsotaan minkä näköisiä nämä on. Niin ihan samalla periaatteella. Nämä on vaan muovisia. Niin tämä sitten napsautetaan sinne kankaan väliin päälle, niin se siitä sitten kiristää sen. Sitten, jos on kauhean paksu kangas, niin silloin se voi olla vähän haastavaa. Mikä olisi paksu kangas? Joustokollegeistakin olen tehnyt, että ei ongelmaa, mutta ehkä mä nyt ajattelen jotain niin kuin karvakankaita, jotain tämmöisiä tosi paksuja. Niin sit voisi esimerkiksi vaikka sen karvan sieltä vähän koittaa sieltä alta niin kuin ensin ottaa tavallaan pois, ohentaa, että se menisi niin kuin paremmin. Niin tämmöisiä. Ja näitä on myynnissä, muovinappeja oli 3 eri kokoa, samaten kuin metallinappeja. Et on ihan oikein, muovinapeissa on oikein tämmöisiä jättisuuria. Nämä oli 29 millisiä, melkein 3 senttisiä nappeja. Ja sitten pienimmät on 15. Metallisinakin löytyy 15. Joo, tuolla. Niin, tämä on aika hauska idea sillä lailla, että sitten kun haluaa jonkun tietyn yksityiskohdan tai jotain, pystyy ihan käyttämään ihan missä samalla lailla kuin mitä tahansa muutakin nappia. Tietysti sitten ehkä jos miettii, niin 15 on ehkä semmoinen kauluspaidan napin kokoinen, niin onnistuu silläkin kyllä ihan hyvin. Ja tosiaan se yksikin mekko, mikä tehtiin, niin ihan nätit siitä tuli. Niin tämmöisenä ajatuksena nyt sitten näitä päällystettäviä nappeja. Ja nämä ei ole nyt sitten pahahintaisia. Nämä on 3,20 on nämä muovinapit ja 4,20 muistaakseni noi metallinapit. Ja siihen pakettiin tulee sitten 6-4 kappaletta nappeja. Riippuu vähän sitten, että minkä kokoisia. Että nämä isoimmat on sitten se 4 kappaletta tässä. Ja noita pienempiä on sitten se 6. Siltä väliltä. Niitä on. Aika paljon on noita 5 kappaleen nappeja sitten. Näin. Niin tämmöisiä. Niin kannattaa lähteä kokeilemaan. Näitä löytyy sieltä meidän verkkokaupasta ompelijantaivas.fi. Ja sieltä löytyy ihan vaikka kun haet niin päällystettävät napit, niin löytyy, taikka nappien kohdalta, niin löytyy kyllä. Kannattaa kokeilla, niin saa hauskoja yksityiskohtia vaatteisiinsa. Ja siellä on nyt tosiaan, nyt on kässämessut netissä tämän viikonlopun, eli 12-14.9.2025, kun tämä video nyt on kuvattu. Ja kaiken kaikkiaan meiltä niin kuin löytyy hyvin paljon värikkäitä, kuviollisia kankaita. Ja kaikkea oikeastaan sitten laidasta laitaan, että löytyy kaikkea kivaa. Ja aina kannattaa kysyä, jos ei jotain verkkokaupasta löydy, niin katsotaan, pystytäänkö asialle jotain tekemään. Niin näin. Mutta ottakaahan kanavat seurantaan ja pääsette sitten heti, kun mä julkaisen näitä kaiken maailman videoita ynnä muita, niin saatte sitten tietää, mitä kaikkea uutta on tulossa. Mutta kiitos, kun katsoit videon ja ota seurantaa. Moikka moi!